meillä on ollut tuolla rakennustyömaan takana, niin oli heti jo työkalut, oli kaikki mitä sattuu. Kerrotaanpa hieman noista puolista. Tosiaan Finectorilta tulee tommosia, niillä on tommosia puolia. Ja meillähän on ollut vakkipuolet tässä ennen. Eli vakkipuola sopii erittäin hyvin. Nää on Bossin, mutta nää on niinkö Volkkarin puolia, niin näähän sopii tänne niinkö unelmanen. Blob. Nää on niinkö tehty sinne. Ja niinhän ne vähän niinkö on. Ja sitten meillä on ollut tuohon vielä se hiilikutunen levy päälle. No, nämä on näitä uudet puolet sitten. Näissä ei oo semmoista, että se niinkö oikein loksahtaa tuonne, vaan ne niinkö vaan painetaan pohjaan ja sillä on jousi tuolla sisällä. Sitten kun me laitetaan sitten näin dong, niin tämähän on tämmönen näin. Niin sehän ei kato pysy siinä. Me tehtiin ratkaisu siihen. Tähän näin. Ja me pultataan se tuolta päätyistä kiinni. Sitten tässä puolessa oli tässä kohtaa, niin tää oli niinkö pitempi. Eli miten se on niinkö, en tiedä mistä nämä on lähtöisin. Mutta niinkö tää oli pitempi, niin se sahattiin rautasaalla tuosta pois. Ja nyt me saadaan se näin tuonne. Se menee pohjaan. Ja sitten tuossa jää vielä niinkö lisäksi vielä, että tuo painuu tuo kumi vähän läjää. Niin me tehdään tuohon jengat, niin me saadaan tähän pultattua sitten näin kiinni. Ja ai ettekä tulee makiin. Ja nämä on kuulemma hyviä puolia. Tämmöset me laitetaan. Nyt mä menen tuolla mun viimeisen päälle pylyosporakoneen ja porahan reikiä. Niin sitten me päästään tekemään jengoja. Olipa taas helpon kuulunen projekti. Car Vertical. Eli jos olette ostamassa autoa tai teitä kiinnostaa autohistoria, niin me ei tekö käytettä Motorsport-koodia, niin te saatte 20% alennusta sitten niistä hauista. Eli jos te haluatte, niin teitä kiinnostaa se historia, niin 20% saa alennusta koodilla Motorsport tai sitten käyttää linkkiä, mikä on tuolla meidän lisätiedossa. Täällä on tämmönen Toyota Auris, eli farmarimalli, ihan basicki Toyota. Ja on aika pahasti, eli tää on niinku kaettu todennäköisesti katolleen ja onkin katolleen käännetty, koska täällä on pilarit on läjässä ja kaikki on muutenkin vähän sen niinku saanut sieltä sun täältä hittiä. Ja tätäkään tietoa ei voi sillä lailla tietää, jos et saa hae sitä. Että yleisesti niin ne korjataan sillä, että sä et ulkopuolisesti ehkä näe sitä vikaa niin hyvin, mutta siellä on piileviä vikoja, voi olla todennäköisesti siellä on moni juttu on niin käynyt läjäänsä. Voi olla pakkelilla korjattu, voi tulla ruostevaarita, vaikka mitä jälkeenpäin ostaa. Niin kannattaa oikeasti sitten niin tarkastaa silloin, kun olette ostamassa autoa, niin sen auton historia. Ja tälläkin hetkellä tämä on nyt itse asiassa myynnissä tämä koko auto. Ja jos ei ole siitä tietoa, niin se on vähän tympiä, ainakin itsellä haluaa tietää sen, että onko siinä auton historiassa tapahtunut jotakin tämmöistä. Koodilla Motorsport sitten 20% alennusta tai sitten käyttää tuota meidän linkkiä. Kyllä on jäänyt. Nyt itse asiassa rupesin miettimään tässä, että pitääköhän se vielä kerran yhdestä kohtaa pultaa kesken. Rämisee. Niin. Kyllä me joudutaan vielä yhdestä kohtaa laittaa kesken. Pitäisikö meidän nyt merkata, kun meillä on se jakotiedossa, niin laitetaan kato yksi tänne näin. Niin, katsotaan se keskelle. Tietää, että on talavi tulossa, kun me... Oho, katoppa, kun mennäis käydä käpy. Ruvettiin jo Frozen Ringin kanssa, eli Frozen Ringihan on se... Tuolla... Sano paikkakunta. Onko se Saariselällä? Saariselällä! Frozen Ring. Siellähän oli muutama riftinkin koski viime talvena niin ajamassa. Inaari! Inaari? Oliko Inaarissa? No kyllä. Kato nyt. Pakkohan se on tuolla olla. Kato, kun tuolla näkyy tuo rata. Frozen Ring. Northern Lights Village Saariselkä. Saariselällä se on. Se vaan ilmoitetaan postilla. Kuttiöljyä sinne. Mä en kyllä tiedä, onkohan tää oikeaa. Tuohon jenkaan. Jengan teko. Lukeeko sen, että jengan teko? Ei, ainakaan nuo isolla murteella. Jengan teko. Meneekö vähän kiinni? Todennäköisesti. Kokeillaan vaikka tuo. Noin. Noin. No kopi. Voi persee. Miten se nyt se 9.1? Lupaapa täältä. No eihän se keskellä oo. Sehän menee ihan kurttuun. Eikö mitä sä et hoksannut? No. Sitten että tuo ei oo keskellä tuo ruuvinkanta tuo. Eikä! Amatöörivirhe. Kokeillaan nyt vielä, että... Käännä sitä vähän. Nuijusti. Näin. Niin. Siis näinhän me tarkoitettiin se. Niin, se on kato tuolle joholle itse asiassa parempi. Ne ei tuu Puolan päälle ne Niin. sitten. Joo. Kato, Näinhän se on on vähän näin. Niin, näinhän se olikin. Nyt se on. Onpa hieno. Oh. Ai jee. Laitetaanpa vielä
Ingerille niin kuvaa, että kelepaako. No niin. Mitä me tehdään nyt on se, että me testataan ohivuoto. Eli jos joku on joskus ajatellut, että kun on puristuspainemmittari, niin puristuspaine voi noista tosi korkeaksikin, vaikka oikeasti moottori olisi väliä. Ja sitten sä et tiedä, että mikä siinä on tai mihin se vuotaa, jos sieltä on uupuusta tai on heittu. Niin tämä on... Oho, miten tuolla tuommoista voi olla? Kato, kostiakeli oli niin hyvä. Tässä tehdään semmoinen, niin me nähdään nyt, että mihin se vuotaa, jos se vuotaa. Ja täällä näkyy sitten meillä, mikä on se ohivuotomäärä. Eli nyt siellä ei ole ollenkaan ohivuotoa. Me ensin laitettiin tämä paikalle ja sitten sääjettiin oikean kohtaan. Niin nyt... Nyt muuten menikin semmonen juttu. Täältähän pitää löytää semmonen kohta tästä koneesta, milloin meillä on tuo venttiili kiinni. Eli nyt sieltä tulee kaikki ulos ja... Johonkin suuntaan ne tulee. Lähdetäänpä kääntää vähän moottori. Kato, nyt lähti menee ja kiinni. No niin, nyt ollaan siinä kohtaa. Eli jos puhutaan, että on tuommoinen ohivuotomäärä, niin silloin moottori on hyvä. Eli siellä on nyt 25 suurin piirtein. Eli se vuotaa ohi 25%. Niin. No melkein 30 jopa. Ja mihin suuntaan se vuotaa sitten? Kyllä se tulee pakopuolelle. Vai tuleeko oikein alakertaan? Kuunnella. No hieman menee alakertaankin. Mutta tosiaan, niin tuo ei ole vielä mikään paha. Pidetään ylös. Näkee jo itse asiassa varmaan kyllä tuossa videolta, että tää ei ole ihan hyvä juttu. Siellä on 50 pinnaa ohivuotoa. Siinä on semmoinen juttu, että tää on se sylinteri, millä mä ajoin. Ilman että siellä oli sytytystä. Eli siellä on tällä hetkellä nyt hieman ohivuotoa. Se on 50 pinnaa menee tuosta ohi. Mihinhän suuntaan se menee? Se menee alakertaan ainakin. Katsotaanpa nyt vielä, että meillä on täällä kaikki ok. Joo. Ei hyvä. Ei hyvä, joudutaan soittaa ST Heikkilä, Simo Heikkilälle ja kysyä, että mitäs tehdään. Sielläkin on 40 pinnaa. Minusta tuntuu, että mä en haluaisi luottaa tähän mittariin. Semmonen, mikä me vielä kokeillaan sitten, että meidän pitää melkein käyttää tämä auto käynnissä ja katsoa, että muuttuuko. Siinä on 40 pinnaa. Nelospytyssä on 30 pinnaa. Miltä se M50 miehen naama näyttää? Paljon se on? 35? No 32. 32 puoli. Laita 30, niin tulee paremmin. Ja viimeinen. Nyt täällä on joku 70 pinnaa. No, parempi olisi olla olematta. 45. Justi. Siinä on kylmän ohivuodot. Koska me ei luoteta nuihin, me käytetään auto lämpimäksi ja tehdään uudestaan. Mitataan uudestaan. Tämä ei ole käynyt Suomen maalla. Saksan jälkeen. Ei se kyllä käy Suomen saakka. Sulla on ajatuksen kiinni. Oh. Sitten. Kokeillaan meidän kakkossylinteri. Se joka oli pahin. No niin. Sehän on parempi kuin yksikään niistä aikaisemmista. No problemo! Niinkä Jakobino sanoisi, että full boost, no problem, eikä miten se sanoisi.
Tervehdys. Tervehdys. Tai hyvää huomenta. Kello on 8.28 ja Panu tuli vastaan. Mitä ihmettä? Se oli kyllä öljyajossa täällä näköjään. Ollaan matkalla Finger Motorsille. Eli vihdoin ja viimein. Nyt selviää teille kaikille, että mikä on Finger Motors ja minkä takia me taas mennään tänne. Me kerrotaan sitten lisää tuolla päivän aikana ja näytetään vähän siistejä juttuja oikeasti. Ne on tehnyt aika hienoja autoja ja ne on aika monessa asiassa mukana ja sitä ei ihan hoksaiskaan kuin iso systeemiä tai niiden firmaa niin kyseessä. Ja tulee olemaan mielenkiintoinen päivä. Bussissa on kylmä, mulla on hanat kiinni, koska yllättäen tässä ei toimi niin tuo lämpötila säätö oikein kunnolla. Niin mä joutun laittaa hanat kiinni, niin vaikka on ilmalämpöpumppu päällä, niin sille tänne eteen, niin tänne mennään paleeltua. Eli talvi on tulossa ja kesä on lopussa. Onneksi meillä on vielä Puolan kisa, niin pääsee nauttimaan toivottavasti vähän enemmän lämmöstä, koska siinä on kuitenkin yllättävän iso ero, että kun on Suomessa tai Puolassa, niin se lämpötila suhtuu. Olipa törkiä bussi, koska voi nostanut kättä. Aina pitää muistaa moroittaa kanssakulkijoita. Joo, mutta nyt ollaan tosiaan jo ihan kohta paikalla Oulussa Finger Motorsilla, niin mennäänpä sinne. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit on. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Whoa, whoa. No niin, nyt saavuttiin itse asiassa tänne Finger Motorsille sisäpuolelle ja mä oikein tiedän, minusta tuntuu, että tämä auto ei ehkä sovi tänne väliin, että tuolla on Helkatti näyttää olevan tuolla ja sillä sun takana on tuommoinen Ferrari 812 ja täällä itse asiassa pojat laittaa nyt sillä, että varmistetaan se, että nuo meidän puolat ei pitäisi enää ainakaan pätkiä. Siinä rupesi Arto tekemään sitten Alasiiro Arto, niin vaihtaa niitä. Ja siellä on tehty samalla lailla, justiin niin, että tuolla jonkun ajan päästä niin käydään katsoa vähän johtopuolta, että miten sillä tehdään, mutta siellä on nyt tehty sillä kunnolla. Ja vähän niin, että mikä tämä Finger Motors on, niin pitäisiköhän itse asiassa Kimmo Viininkangas riftinkin piireistä varmasti aika moni tietää, että mehän ollaan Kimmon kanssa ajettu itse asiassa kilipaa aika monta vuotta. Ja täällä ensimmäistä kertaa muuten Oulutsoneessa, kun ollaan ajettu kilipaa, niin 2016 vuonna, että siitä on jonkun verran aikaa. Mutta kerropa Kimmo vähän se, että mikä se Finger Motors on. Eli alun perin minun ja Tonin perustama firma ja tämä nykyinen konsepti on sitten tullut tämmöiseksi niin oikeastaan viime kesänä keksitty tähän malliin. Ja siinä sitten liittyy Arto vanha IL Engineering, joka on ostettu eli fuusioitu tähän samaan, niin nyt ei joko olemassa vain Finger Motors Oy. Ja tietenkin motosportti, mikä meillä kaikilla on ollut jollakin lailla alana, niin se on. Ja sitten Motekin tietenkin myynnit ja sääjöt ja semmoiset, mitä Arto, tai oikeastaan kumpikin Arto on tehnyt jo pitkään. Johtosarjat sitten, sitä on laajennettu, eli siellä on niin tehasasiakkaat ja tietenkin custom puoli erikseen. Sitä on laajennettu. Käydään sitä katsoa vielä. Arto voi siitä paremmin kertoa sitten, että mikä on niin homman nimi. Se on ihan tehty siihen uusia tiloja. Tullaan varmaan vielä enemmänkin laajentaa näillä tievoilla. Voi jo sanoa, että varmaan nuo etu riittää siihen vielä, mitä tilauskantaa ja on. Ja sitten tietenkin uutena motorsporttia tehdään, mutta uutena on nämä, jos ajattelee, niin sportti- ja superautot tulee olemaan. Että niistä voi sitten myöhemmin kertoa lisää, mutta se varmaan selviää sitten aikanaan kaikille. Se on niinku yksi, että vois vaan ajatella niin johtosarjat ja Motec ja motorsport ja superautot ja nämä, niin siinä on niinku meidän kaikki toimialat. Teillä ainakin täällä nyt näkee niin, eli tilat on sillä, että näkee, että itse hirveästi ei työkaluja näy seinään, mutta tämä on mikä tämä on tämä nyt, missä ollaan tällä hetkellä? Otan niinku auton laittopuoli, eli tässä on niinku tietenkin nosturit, suuntausnosturi ja kolmas nosturi ja tuolla on sitten tulityötila kokonaan eristetty, missä on hitsauskoneet ja sorvit ja muut. Ja tuolla nurkassa on viimeinen ovi, missä on, niin sillä on moottoria ja vaihteistoa ja semmoista varten puhastilaa, että niitä ei tänne jätetä. Täällä ei tarvi olla oikeastaan mitään täällä hallissa ja kaikille on paikka, nuo kaapit ja tämä koko tila on suunniteltu, että kaikille löytyy omaa paikkaa. Sitten on esimerkkinä täällä, mikä voi olla ehkä erilainen kuin muualla, niin että kun puretaan näitä, niin tähän on suunniteltu, tähän voi purkea 3-4 autoa, niin täällä puolet tästä kalusteesta niin on, tänne saadaan osat. Sitten meillä on erikseen vielä puskuritelineet ja
muut, mitkä voi viedä tästä tilasta pois. Eli kun otetaan moottoria näin, tulee järkyttävä määrä kaikkia tavaraa, putkia, letkua, kaikkia, niin ne kaikki saadaan niin kuin omiin paikkoihin, eli niitä ei tarvitse levitellä mihinkään eikä kantaa. Eli se ei ole niin mulla, että mä oon siihen yhden työkaluvuonon päälle kaikki tavarat, mitä mulla on niin laittanut, ja sitten sen jälkeen lonitaan sieltä, että eikö nämä ole jostakin venneestä tai jostakin muualta täällä, ne pysyy sillä järjestyksessä. Joo, tässä ainakin on yritetty silleen. Ja tosiaan öljy ja glukoolia, niin kuin tuolla on öljysäiliö tuolla Artsin takana, tuossa helvetin alla ja huoltopekalla menossa, niin tuonne kaappiin kun laitetaan, niin siellä on pumput ja ne pumppaa sitten seinän puolelle, toiselle puolelle jätesäiliö, öljyt ja glukoolit. Ei tarvi niiden kanssa kannella eikä... Ei tarvitse niin normaalisti mennään talvipakkasella kaataan öljytynnörihin pihalle niin. Sitten sitä tällainen. Joo, on yritetty, että ne olisi niinku oikein kaikki ja kaikilla on paikka. Tässä on sitten, jos joku ihmettelee, nämä on pakokaasuimuurit nämä. Nämä nyt päätettiin laittaa tälleen, eli niin sanottu pakokaasurataa. Sitten tuosta vaikka tuohon helkätin perään, niin saa tuosta käännettyä ja automaattisesti lähtee päälle, että ei tarvitse ihmetellä, että miten. Näihin on vähän hankala tähän Verrarin peräänkään esimerkiksi, ei mielellään kannattaisi ripustaa kuminauhalla mitään tötteryä, että se saisi olla niin kuin siinä lähellä, mutta ei juuri koskia siihen, niin nämä on sen takia. Mä soveltuskin siihen hommaan. Sitten on tietenkin nelipyöräsuuntauslaitteet ynnä muut kaikki perusvehkeet löytyy. No, miten sitten tuo sähköpuoli, niin siitä varmaan... Enempi Arto-homma se. Minun Arto voisi kertoa siitä. Sähköpuoli, okei. No joo, sähköpuolin AJL Engineeringin peru ja sitä on tehty jo yli 20 vuotta tuolla. Harjoiteltu ihan autotallissa omiin kätöisiin ja niin siitä se homma on lähtenyt laajeneen ja oikeastaan se lähti siitä, että kun niissä oli niin paljon ongelmia moottoriohjaimissa, suuri osa ongelmista kumminkin paljastui, että ne onkin johtosarja ongelmia ja siksi sitä on harjoiteltu tosi paljon ja tehty ja laajennettu ja nyt tämä fuusion kautta niin antoi sitten kyllä hyvän mahdollisuuden kehittää tätä hommaa lisää. Oikeastaan se suurin kasvu lähti sitten tuossa joitakin vuosia sitten, kun saatiin aikaiseksi FC1 eli Nitro Rallycrossin pääluokka Jenkeissä, niin niihin sähköautoihin tehtiin johdinsarjat ja moottoriohjainpuolta oltiin mukana niissä Motekin kanssa ja näin. Niin siitä sai kimmokkia ja nyt meillä on asiakkaana sitten muitakin isoja talleja ja toimijoita, niin kuin Rallycrossi, Ralli, muita. Eli 95%, ehkä vähän enemmänkin mennään ihan puhtaasti motorsporttiin. Mutta tehdään edelleen customisarjoja ihan yksittäiselle asiakkaalle ja kai tämä Riftinkikin on semmoinen, että sinnekin me aletaan kohta näitä viljelee niitä sarjoja ja kyllä me sinnekin aiotaan tulla jollakin lailla mukaan. Kyllä, joo, eli moni ei varmasti sillä että tuntuu, että mikä on niin tämmöinen firma ja miten on, mutta sitä ei tiedäkään, että kuinka paljon on monessa mukana ja justiin se, että ollaan tuolla maailmalla, että välttämättä justiin Suomessa ei ole niin tietysti ainakaan justiin Riftingissä ei ole ollut tietoa, mutta rallipuolella nyt totta kai ja tuolla kaikissa rallirossipuolella nyt enemmän olette toiminutkin nimenomaan. Että. Joo, no silloin ihan pikakertaus siitä, eli useampi 10 vuosia on oltu tuolla rallipuolella, rallycrossissa erilaisia kansallisia mestaruuksia on saavutettu, maailmanmestaruuksiakin on tullut ja ennätyksiä hallussa ja yritetään aika vakavalla kyvyllä suhtautua vakavasti niihin asioihin. Jos me lähdetään johonkin, niin me yritetään tehdä sitä hyvää ja toimivaa. Ja se vaatii yleensä kompurointia ja harjoittelua ja tekemistä ja muuta. Ei se tuu silloin niin kuin naps vaan, mutta periksi ei anneta. Kyllä me sinne halutaan tehdä toimivaa ja siksi kai me on alettu sinun kanssa nyt touhuille, että päässään tuonnekin kuvioihin vähän niin kuin mukaan sitten. Että ei oletetakaan, että tämä on semmoinen helppo homma, mutta parhaamme tullaan yrittämään. Ja tässä on se justiin, että se on mulla ollut iso erikoinen asia se, että ei ole vaan sillä, että okei, että nyt se on siinä ja se on sääjetty ja ei muuta kuin tiedä siitä. Eli nyt ollaan käyty sitä, että mä en osannut edes alakuussa ajatella sitä, että sitä voisi muuttaa miten se on, mutta nyt me ollaan pystytty periaatteessa kun täältä mulla tulee Fingeriltä, niin nyt ollaan vähän katsottu sitten kisojen aikana logia ja pystytään, että ne tutkii koko ajan periaatteessa ja opastaa mua ajahankin eri lailla ja sitten, että saadaan tuo auto, että saadaan sen tuntoiseksi, minkälaiseksi mä haluan sen. Eli siinä on monta juttua mikä on, mä en ole tiennyt, että niihin on pystynyt vaikuttamaan, mutta tällä hetkellä täytyy kyllä sanoa, että tosi paljon on päässyt eteenpäin ja osaa itsekin ajatella sitten sitä autosta, että mitä siinä haluaisi erilaiseksi ja sitten nämä sankarit osaa sitten tehdä sitten semmoisen ja ollaan kyllä päästy
muutamassa kisassa jo niin tosi paljon heti niin tuntuu tätä valovuosia eteenpäin siinä, mitä on ennen ollut. Että nyt on ollut kyllä mukava ja sitten huomata justiin, että miten se vaikuttaa kaikki tuommoista siihen ajojuttuun, koska siis ennenhän se on aina ajateltu, että driftingkin on se, että kaasu pohjoiseen ja rajoitinta vasten, mutta kyllä siinä pystyy ajamaan muullakin tavalla kuin sillä lailla. No semmoisen voisi tuohon sanoa, että mikä meillä tavoite on, niin tehdään hyvällä fiiliksellä näitä hommia. Keskitytään siihen omaan tekemiseen ja yritetään parhaamme ja näin poispäin. Ja meillä on iso, hyvä tiimi, Kimmo ja Artsi, ja meillä on monta muutakin tuolla vielä taustajoukossa. Kaikkien työ on niin arvokas, eli kukaan meistä ei kumminkaan yritetä, joku on se juttu, vaan yhdessä me osataan aika paljon. Sen voi kertoa kyllä, että täytyy sanoa, että on ollut kyllä, olen kyllä nauttinut tästä työstä. Ja mä luulen, että mekin päässään vielä nauttimaan joskus näistä. Eiköhän me vielä päästä. Katsotaanpa täällä itse asiassa näyttää olevan nyt sen verran aikaa, niin siellä on nyt puolet mennyt paikalle. Me alkas pikkuhiljaa olemaan tuossa. Teki tihutöitä. Vähän niputellaan johtoja ja maapiuhaa tuosta vielä paikalle. Ja sitten kun alkas olemaan siinä testiä vaille. Testaamista vai? Pitäisikö meidän käydä kahtoon tuo johtosarjapuoli? Siellä on nimittäin se teidän pääjuttukerta, niin siellä pääsi vähän näkemään. Ei se ole pääjuttu. Niin, no se ei ole. Eikö se ole? Se on se, mikä tukee näitä toimintoja. Kaikki liittyy näihin neljään Kaikki liittyy, niin ne kuuluu yhteen. Kyllä. Mutta mennään sinne. Käydäänpä kahtoon. Yes. No niin, nyt päästiin itse asiassa tänne Electric Departmenttiin, eli täällähän tapahtuu se johtosarjan teot ja täällähän näkyy heti pöydällä, että mitä täällä on, mutta mä en tiedä näistä oikeastaan mitään, niin se on varmaan parempi, että Arto kertoo vähän se, että mitä täällä tehdään ja mikä täällä on nyt työllä esimerkiksi. Alright, eli tultiin tosiaan meidän johtosarja-osastolle ja tosiaan customipuolen sarjat tehdään niin tuolla puolella ja tällä puolella tehdään niin se tämmöisiä isompia sarjoja. Ja se mikä tärkeintä oikeastaan niissä johtosarjassa, mikä on se juttu, niin jos katsot tuossa pöydällä on tämmönen FC1 eli Nitro Rallycrossin sähköautojen pääjohtosarja. Ja jos katsoo pinnien määrää tässä, niin tuossakin on tämmönen autosporttiliiti. Taitaa olla 79 liitin siinä tai onko jopa enemmänkin siellä. Ja täällä on nipullinen tämmösiä, missä kaikissa on niinku kymmeniä johtoja. Totaalimäärä pinneille tämmöisessä johtosarjassa niin on äkkiä 400-500 pinniä siellä ja jos me kaikki tehtäisiin käsin krimppaamalla, niin ikävä kyllä käsin krimppaamalla tahtoo tulla niitä virheitäkin joskus sinne ja ne virheet sitten, niiden löytäminen on niin todella haastavaa ja sen laadun eteen me on tehty tosi paljon töitä vuosien aikana ja selvitetty menetelmät, mitä tehdään ja yksi tärkeimpiä on sitten, että on päästy pois niistä käsikrimppaamisesta, niin otathan yksi piuha ja näytä minkälainen on konekrimppi sitten. Eli kuorimakoneellakin kuoritaan sen takia, että yhtään säijettä ei menisi poikki siltä, koska se muuttaa sitä kiristystiukkaa. Ota pää pois eestä, niin näkyy krimppaus. No. Se on nyt sitten semmonen, että ei lähde irti. Se ei lähde ja se on oikeassa tiukkuessa ja Mä muuten kauan aikaa, mä en tiennyt, että miten se oli, niin mä puristin myös tämän alle, millä pidetään se johtopaikalla, niin puristin sen johon, kun mä luulin, että se piti olla siellä, mutta joo. Niin sitä vaan oppi. Ja niin, ja sitten mä kolovasin, kun mä tein ensimmäisen johtosarjan itselle, niin se oli vähän erikoinen sitten, että kun mä en päässyt puoleen kautta, niin mappipiohasta meni käänsi sitten kolovauksen kohdalta, niin nitku poikki se johto. Että se ei ole varmaan oikea tyyli. No ei ole kyllä, ei harrasteta kolovausta muuta kuin niissä paikoissa, missä se on niin sitten välttämätön ja itse asiassa näihin tänne puutin sisälle niin tehdään vedonpoistot ja muut, että se on ihan käsityötä. Ja sanotaan, että tuntityömäärät on aika valtavia tämmöisiin johtosarjoihin. No FC1 esimerkiksi, niin kokonaisauton johtosarjat kun tehdään ja johtosarjoihin liittyvät työt täällä, mitä meillä menee, niin yli 200 tuntia per auto. Eli ei mitään ihan pieniä määriä. Käydään sitten katsomaan meidän ihan omaa tuotantoa tällä puolella. Eli nyt viimeisin tämmönen oma tuotantosarja oikeastaan, niin nythän on Yaris GR tullut aika suosituksia autoksi tuolla katupuolella korvaa nämä Evo Mitsut ja Subarut pikkuhiljaa. Ja sitten on tullut rallisarjoja ja muita tämmönen kuin TR ja muuta, mihin voi niinku itse taas vanhan N-ryhmän tyyliin tehdä autoja, johtosarjoja ja muuta kaikkea itse sinne, niin
jos katsotaan mitä sinne saa, niin tuossa on esimerkiksi Yaris GR:stä purettu tuossa laatikossa, niin siinä on se auton vakiosarja. Ja itse asiassa tuosta puuttuu vielä osa, se on tuolla toisessa huoneessa. Joo, tässä ei ole ihan kokonaan. Ei ole koko sarja edes tuossa. Ja tuo sarja on kutistettu niin aika lailla niin kuin näin. Tuossa on jo 3 seuraavaa siinä niin kuin keskisarja. Eli tämä on se auton moottoriohjainsarja ja keskisarja. Ja tuosta esimerkiksi menee konehuoneen puolelle rintapeltiin liitos. Ja tuossa on vastaliitin sen toiselle puolelle. Sitten me on saatu etittyä suurella työllä ja vaivalla, niin tässä on Toyotan Orkis liittimillä tämä, eli voidaan niin puhua ihan plug-in sarjasta. Mä luulin itse asiassa kaikki. Tuosta sitten moottoriohjainta kylkeen, niin sinne päähän, niin siitä se homma lähtee. Sinne on toistakin vaihtoehtoa olemassa, jos haluaa Yaris GR, mitä Motecki on tehnyt, niin tuon vakiojohtosarjan jatkoksi saa Motecilta tämmöisen kiti, missä on sitten tämmöisiä välijohtosarjaosia, että tämmöisellä adapterikasetilla ja sinne johtaja, niin voidaan myös liittää. Mutta onhan se nyt niin vaan, ei tarvitse hirviä tietä ja ollaan niin painossäästöäkin on pakko tulla kyllä tuossa, että jos ajatellaan, että on tuommoinen nippu ja nyt on tässä näin sitten. No painossäästö on sillä lailla, just tätä autoa ei ole punnittu nyt vielä, mutta esimerkiksi tehtiin yksi Aston Martini tehtiin, niin siitä punnittiin kaikki vakiojohtosarjat ja ohjaanlaitteet ja muut, ne oli 37 kiloa ja 7 kiloon tehtiin niin sitten korvaavat sähköt ja kaikki ohjaanlaitteet ja muut. Okei, eli puhuttiin äsken vielä laadusta, käydään vielä kurkkaamassa täällä. Eli täällä meidän testaushuone ja tässä on johdinsarja, niin tämän testauslaitteisto. Eli meillä on tuolla tuommoinen johtosarjatesteri korkeajännitetestausmallina siinä, eli se tarkistaa ensin, kun me on johotettu tänne seinään niin tavallaan vasta johtosarja jokaiselle johtosarjalle. Eli jokainen johdin menee tuonne näihin seinäpistokkeisiin niin kiinni sinne. Ja sitten sille kirjoitetaan testiohjelma ja se ajaa testiohjelma läpi, missä tarkistetaan reititykset, että jokainen pinni menee oikeisiin paikkoihin. Jos reititys on oikein, niin sen jälkeen se tekee 1500 voltilla niin eristysvastusmittauksen, että kaikki on kunnossa. Ja sen jälkeen me vasta lyön nippuun ja lähetetään asiakkaan. Eli jokainen johtosarja testataan. Jokainen johtosarja testataan. Eli pyritään koko ajan kehittämään sitä juttua, mitä ollaan tekemässä. Sen huomaa täällä ainakin, että kyllä se on se laatu, joka näköjään menee ainakin ykkösenä. Että... No kyllä se täytyy mennä. Käytähän käynnissä. Käytetään käynnissä. Mä en saa neuvomaan, että edetään käynnissä. Napista käy. Napista käy. Pitääkö tämä laittaa jopa? Ei. Se riittää, kun se on sinne sisään. Mä uskalla istua. Mutta täytyy sanoa, että en olisi uskonut, että voi olla tuommoisen ääni. Niin, tämä on V12. Paljon tämä saa tehoa? Se on se 800. 800. Naukaisee aika nopeasti, se ei kysele kun paino kaasua. Kyllä se saattaa varmaan kiihtyä. On hieno peli. Tuo siistinä se tämmöisen vehkeeseen, että kun se laittaa käyntiin, niin siinä oikeesti on sitä meteliä alaa. Mikä se on, kun mä kysyin justiin, eli se siinä on joku vähän niinku lämmitysmoodi aina, mikä menee näistä. Niin, lämmitysmoodi siinä alussa niin käyttää vähän aikaa sitä. Onhan se oikeastaan kaikissa melkein nykyautossa.
käy vähän Tässä vain sen kuulee. Niin. Tuo on niinku semmonen, että jos sanotaan, että rivaarissa jos asut, niin siinä saattaa naapurikko 7 aikoin lähtee töihin, niin saattaa ihmetellä. Asuuko siellä rivaarissa, jos sulla on tämmönen? Mä taas sitten rupesin sitä miettimään, että se voi olla, että ehkä ei oo sitten se ja ei oo. Sitten ehkä voi mennä jollakin toisella autolla sitten ja 7 aikaa aamulla lähtee. Tää on kyllä mahtava peli. Ei näe paljon tämmösiä. Hellurei! Elikkä nyt ollaan saavattu Oulutsoneen taas kerran ja meillä on täällä Fingermotorsilla porukkaa mukana. Ja se mikä meillä on tänään tarkoitus on se, että nyt testataan kaikki toimii. Elikkä nyt kun ollaan puolet vaihettu, siellä on tehty tuommoisia juttuja, eli saadaan näin, niin nyt kokeillaan, että kaikki pelaa. Elikkä ei mitään erikoisempia, meillä ei ole erikoisempia mitään säätöjä tehty siihen. Muuta kuin, että nyt vaan testaa, että kaikki pelaa. Elikkä muutama veto tuossa otetaan ja pikkusen kokeillaan niin muuten, että se pelaa ja mä otan vähän ajan täyskaasulle ja osakaasulle ja katsotaan logit, että kaikki näyttää okolta, että ollaan valmiina sitten puolella. Elikkä semmonen on meillä nyt kyseessä tässä. Nyt mä lähdin ajaa. Testi ok vielä, tai nyt katsotaan, että kaikki on autossa niinkö kuuluu. Eli nyt mitä ollaan justiin, niin ei röpise, eikä päpise ja puolet tuntus pelaavan, niin meillä on niinkö päivän agenda on saatu kuntoon. Vielä joudutaan vähän tarkistaa. Pitihän tuossa vähän ottaa sitä vetua. On se vaan kivaa homma, ei sitten mihinkään pääse. Tää on ollut kyllä mukava. Ja nyt on jotenkin varmempi, kun on tuommoiset nyt erilaiset puolet, niin jospa ne nyt pelaisi. Semmonen päivä. No niin, saatiin testi ajettua ja miten se Arto meni? Eli nythän on tarkastettu, että kaikki pelaa ja sä vähän sinä teit muutoksia vieläkin, kun katsottiin, mulla oli vähän erilaisia pyyntejä siinä, niin kerro vähän, että mitä tehtiin sitten vielä. Alright, testi tosiaan ajettu ja mä oon kyllä tosi tyytyväinen tuohon ja alkaa nyt toimia se homma pikkuhiljaa, että pystytään keskustelemaan samoista asioista ja sä pystyt jo pyytämään asioita ja pystytään toteuttamaan sitten niin, että se oli kyllä mahtavaa nyt tuossa justiin, niin huomasi sen, että nyt että vielä mitä ajettiin testiä, niin se, että mitä mä halusin, että miten se käyttäytyy se auto, niin se vaan tuolta läppäriä kun näpyytti, niin se rupesi tekemään se auto sitä mitä haluttiin, että oli kyllä mahtavaa ja onnistunut päivä. Ja auto on vielä eheä. eikä puolet ei pätkinyt. Joo, puolet ei pätkinyt. Jees, ihan jeespäin. Kyllä. Mutta mahtava homma. Että tää oli kyllä hyvä päivä. Nyt kelepaa lähteä Puolaan, niin eiköhän me kuule tämä video lopeteta tähän, niin katsellaan.